Miro, huikea taistelu äsken. 6-5 voititte Oilersin. Kyllä. Millainen se peli oli sitten? No, alku oli meiltä aika heikko, mutta sitten loppuun kohti parannettiin. Ja jossain tuossa lopussa tuli sellainen pieni notka, niin se kolman erä alussa. Mutta sitten taas sekin oli niin, siinä oli, te olitte maalin takaa jo asemassa, valmennus otti maalivahdin pois. Joo. Ei, kahden maalin itse asiassa oli takaa. Joo. Mitäs siinä tapahtui sitten? 6-5 vastaan saatiin tehty 2 hemmetin nopeet hienoa maali. Ja viikaan valtsu pisti hienosti ylämäki ja Jerry sen toisen. Oliko teiltä niin suunniteltu kuvio siinä, selkeä homma? Niin kuin... Ei se ole selkeä homma. No nyt sitten, SM-sarjaa ja se varmaan maistuu. Kyllä. Kiitos. Kiitos.